Suomi ja suomalaiset tarvitsevat kasvua ensi vaalikaudella. Kasvun synnyttäminen ja kasvun tukeminen on aivan avaintekijä, kun puhumme työllisyyden parantamisesta tai velkaantumisen pysäyttämisestä. Suomi elää edelleenkin viennistä. Siksi tarvitsemme vauhtia vientiin. Meidän on leikattava niitä viennin kustannusrasitteita, joilla olemme jääneet kilpailusta jälkeen. Niitä ovat muun muassa energiakustannukset ja logistiikan kustannukset. Edelleen meidän on panostettava koulutukseen, tutkimukseen ja innovaatioon, jotta meille syntyisi uusia menestystuotteita vientimarkkinoille. Meidän on pidettävä huolta myöskin palkkakehityksestä. Meidän on jatkettava äärimaltillisella korotuslinjalla vielä vuosia eteenpäin, jotta saamme meidän kilpailijamaamme kiinni. Me tarvitsemme myös kasvua kotimarkkinoille. Kansalaisten ostovoiman parantaminen edellyttää, että äärimaltillisia palkkaratkaisuja tuetaan ensi vaalikaudella erittäin määrätietoisella työn verotuksen keventämisellä. EK esittää 3-4 miljardin työn verotuksen keventämistä ensi vaalikaudella. Tätä kautta tuetaan työn vastaanottamista ja sen antamista. Työ on asetettava ensisijaiseksi. Meidän on samalla pystyttävä purkamaan kannustinloukkuja, siis tilanteita, joissa työn vastaanottaminen ei ole taloudellisesti kannattavaa. Työ on laitettava ensisijalle ja sitä kautta meidän on nostettava työllisyysastettamme useita prosenttiyksikköjä jo ensi vaalikaudella.